Oikein hyvää päivää teille, arvoisat television katsojat. Olette sydämellisesti tervetulleita mukaan tähän Kristinuskon ABC-ohjelmaan. Aina silloin tällöin olen saanut ystävän välityksellä joiltakin teiltä katsojat hyviä kysymyksiä. Ja tähän ohjelmaan olen valinnut yhden noista teidän lähettämistä kysymyksistä. Se koskee Jumalan pelkoa. Mitä se on? Ja yritämme tutkia tätä asiaa avoimen Raamatun äärellä. Ensimmäisiä ominaisuuksia, joita me kristittyinä opimme Jumalasta, on se, että hän rakastaa meitä. Hän on meidän taivaallinen isämme. Me opimme sen, että me voimme olla yhtä onnellisia Jumalan lähellä kuin tämä pieni palleroinen oman isänsä sylissä. Ja itse asiassa Jumala toivookin, että meillä kaikilla kristityillä olisi näin turvallinen ja hyvä suhde taivaalliseen isään. Me joudumme elämässä kuitenkin usein tilanteisiin, jossa pelot hiipivät meidän sydämeen. Ja meistä tuntuu, että Jumala on kaukana. Ja me joudumme huutamaan Jumalaa avuksi. Jumala on antanut meille luvan, että me saamme pyytää häntä avuksi, kun pelot tulevat meidän sydämeen. Ehkä tutuin Jumalan kehotus meille on tämä: avuksesi huuda minua hädän päivänä, niin minä tahdon auttaa sinua. Jumala siis itse lupaa kuulla rukouksemme ja rientää auttamaan meitä, voidakseen antaa meille Jumalan lapsen ilon ja turvan. Me löydämme Raamatusta myöskin toisenlaisen kuvan Jumalasta. Jos me rikomme Jumalan elämän ohjeet, poikkeamme Jumalan tieltä, voi olla, että me joudumme Jumalan rangaistuksen ja tuomion alaiseksi. Ennen, vielä sotien jälkeenkin, perheessä isät saattoivat tehdä pitkiä työpäiviä. Joskus isät joutuvat menemään metsätöihin ja olemaan monta päivää pois kotoa. Ja tulivat kotiin vasta sitten viikon lopuksi. Lapset eivät aina jaksaneet olla kilttejä. Ja aika yleistä oli, että näille tuhmille lapsille äiti joutui kesken heidän leikkiensä sanomaan: odottakaahan, kun isä tulee kotiin. Se oli tavallaan tällainen uhkaus. Äiti varoitti lapsia, että kun isä tulee kotiin, isä voi rangaista teitä, kun kuulee, millä tavalla te olette täällä eläneet. Ja muistan nuorena pappina, kuulin monien vanhempien ihmisten kertovan siitä, mitä se merkitsi, kun isä tuli kotiin. Totta kai isä palautti kurin oman perheeseensä ja lapset saivat piiskaa. Joskus isä saattoi tuosta vyötäisiltä vetästä vyönkin ja uhkata sille lapsia: jos ette todella opi kiltiksi, niin isä todella lyö tällä vyöllä. No, nykyään me emme enää näin tee, mutta tällä tavalla isät joutuivat palauttamaan rauhan omaan kotiinsa. Kristittyinä meidän pitäisi oppia, että meidän Jumalamme on myöskin joskus tällainen isä, joka varoittaa meitä. Isä, joka voi olla meidän mielestämme ankara. Siksi me luemme Raamatusta tällaisia jakeita: Herran pelko on viisauden alku. Toisin sanoen, kunnioittamalla ja pyrkimällä elämään Jumalan ohjeiden mukaisesti, me saamme sellaista viisautta, että tuo läheinen yhteys Jumalaan säilyy, eikä Jumalan tarvitse kirkastaa meille noita ankaria kasvojaan. Kerran vanha sotaveteraani ryhmä keskusteli sodan ajan kokemuksista. Siinä oli vieressä eräs nuori mies, joka hyvin lumoutuneena kuunteli, mitä ne miehet olivat siellä rintamalla kokeneet. Sitten hän teki noille sotaveteraanille kysymyksen: hei, kun te olitte siellä sodassa, pelkäsittekö te? Veteraanit vaikenivat ja sitten yksi heistä vastasi: kuule, me kaikki pelkäsimme. Jos me emme olisi pelänneet, me olisimme olleet tyhmiä. Mutta me pelkäsimme ja pyrimme varjelemaan itsemme ja pääsimme lopulta hengissä kotiin. On olemassa itse asiassa kahdenlaista pelkoa. Sellaista pelkoa, joka suojelee ja turvaa meitä. Ja sellaista pelkoa, joka on elämällemme harmillista. Ja minä uskon, että kun Raamattu kehottaa meitä pelkäämään Jumalaa, on kysymys samasta asiasta. Kun me opimme pelkäämään Jumalaa ja häntä kunnioittamaan, me selviämme elämässä paljon paremmin
kuin unohtamalla Jumalan elämän ohjeet. Kun luet Raamattua, varmaan yllätyt, että Jeesuskin puhui paljon siitä, miten tärkeää on kunnioittaa Jumalaa ja pelätä häntä. Jeesus sanoi omille opetuslapsilleen ja siis myös meille tämän päivän kristityille näin. Älkää peljätkö niitä, jotka tappavat ruumiin, mutta eivät voi tappaa sielua, vaan ennemmin peljätkää häntä, joka voi sekä sielun että ruumiin hukuttaa helvettiin. Kun luemme Raamattua, me löydämme paljon hyviä esimerkkejä siitä, mitä Jumalan pelkääminen ihan käytännössä tarkoittaa. Olen näissä ohjelmissa puhunut siitä, miten juutalaiset joutuivat aikoinaan orjaksi Egyptiin. Ja kun juutalaiset lisääntyivät Egyptissä, Faaro alkoi pelätä, että tuosta juutalaisesta ryhmästä tulee liian suuri. Siitä tulee vaara koko Egyptin valtiolle. Ja mitä Faarao tekikään? Hän kutsui egyptiläisiä kätilövaimoja luokseen. Ja näille kätilövaimoille Faarao sanoi näin. Luen Raamatusta. Ja Egyptin Faarao puhui hebrealaisille kätilövaimoille, joista toisen nimi oli Sifra ja toisen Puua. Ja hän sanoi, kun te autatte hebrealaisia vaimoja heidän synnyttäessänsä, niin tarkastakaa lapsen sukupuoli. Jos se on poika, surmatkaa se. Mutta jos se on tyttö, jääköön eloon. Aika suora määräys Faaralta. Mutta miten Raamattu jatkaakaan? Mutta kätilövaimot pelkäsivät Jumalaa, eivätkä tehneet niin kuin Egyptin kuningas oli heille sanonut, vaan antoivat poikalasten elää. Nuo kätilövaimot siis uskoivat ja pelkäsivät Jumalaa enemmän kuin Faaraota. Joskus me kristityinäkin joudumme tällaiseen tilanteeseen, jossa meidän on ratkaistava. Ohjaako meitä Jumalan pelko vai jotkut ystävämme tai esimiehemme? Raamattu mainitsi, että Jumala siunasi noita kätilövaimoja sen takia, että he tottelivat Jumalaa ja pelkäsivät Jumalaa. Raamattu sanoi lyhyesti, Jumala salli kätilövaimojen menestyä. Vanhasta testamentista löytyy myöskin eräs mielenkiintoinen nuori mies, joka pelkäsi enemmän Jumalaa kuin Egyptin faaraota. Tuo mies on nuori Joosef. Hänet siis myytiin Egyptiin orjaksi. Ja hän pääsi Egyptin faaraon hoviherran palvelijaksi, jopa taloudenhoitajaksi. Joosef ei unohtanut, mitä hän oli lapsuuskodissaan omaksunut. Hän uskoi samaan Jumalaan kuin isä oli uskonut. Ja vieraalla maallakin hän halusi elää Raamatun ohjeiden mukaan. Mitä sitten siellä faaraon hoviherran hovissa tapahtui? Kun tuo hoviherra Potifar lähti matkoille, Raamattu kertoo, että hänen vaimonsa kiinnitti katseensa nuoreen Joosefiin, joka oli kaunisvartaloinen ja kauniskasvoinen nuori mies. Ja mitä vaimo tekikään? Eräänä päivänä hän tuli Joosefin luokse ja sanoi suoraan, makaa minun kanssani. Aika hurja ehdotus. Joosefin piti tehdä ratkaisu. Joosef tiesi, että jos hän suostuu siihen, hän rikkoo kuudennen käskyn ja menettää oman puhtautensa. Näin moni mies on menettänyt. Joosef ei halunnut menettää. Monena päivänä Potifarin vaimo teki uudelleen tuon ehdotuksen. Mutta Joosef säilyi rohkeana. Ja sitten eräänä päivänä Potifarin vaimo jälleen sanoi Joosefille, makaa minun kanssani. Ja kun Joosef kieltäytyi, tuo vaimo tarrautui Joosefiin kiinni ja Joosef joutui pakenemaan. Ja sitten tuo nainen järjesti tällaisen kohtauksen. Hän alkaa huutaa muita palvelijoita avuksi ja väitti, että Joosef yritti tehdä hänelle väkivaltaa. Tuloksena oli se, että Joosef joutui vankilaan. On pakko kysyä, kannattiko Joosefin pelätä enemmän Jumalaa kuin tuota esimiehensä vaimoa? Jos me ajattelemme yleensä vain tätä elämää, niin joskus meistä tuntuu, että olisi paljon parempi unohtaa hetkeksi Jumala ja päästä eteenpäin helpommin. Mutta Jumala haluaa, että me katsomme kauemmaksi, me katsomme perille kirkkauteen. Ja siinä mielessä on paljon tärkeämpää pelätä Jumalaa kuin pelätä ihmistä. Kun me katselemme ympärille, totta kai me näemme
että kaikkialla ei Jumalan pelko ohjaa ihmisten elämää. Jotkut näyttävät rikastuvan unohtamalla rehellisyyden. Me tiedämme, miten helppo on unohtaa Jumalan antamat hyvät elämän ohjeet. Mutta Joosef halusi ne säilyttää, ja siksi hän joutui olemaan vuosia kylmässä vankityrmässä. Jumala ei ole vain taruolento, johon uskovat luottavat. Jumala on elävä todellisuus, ja hän näkee kaiken, ja hän kerran maksaa. Jos sinä epäilet Raamattua, ota se kerrankin käteen ja ala lukea. Sinä löydät sieltä sellaisia tuhansia vuosia sitten kerrottuja ennustuksia, jotka ovat toteutuneet meidän eläissämme. Kun ne alkavat avautua sinulle, sinä uskot, että kaikki tämän kirjan ennustukset toteutuvat. Myöskin Jeesuksen kertomus siitä, miten kerran meidät kootaan Jumalan eteen. Matteuksen evankeliumissa luvussa 25 Jeesus sanoo, mutta kun ihmisen poika tulee kirkkaudessaan ja kaikki enkelit hänen kanssaan, silloin hän istuu kirkkautensa valtaistuimelle ja hänen etensä kootaan kaikki kansat ja hän erottaa toiset toisista niin kuin paimen erottaa lampaat vuohista. Tuona päivänä voittajia ovat ne, joiden elämää Jumalan pelko on tämän elämän aikana ohjannut. Meidän on hyvä muistaa siitä Joosefista. Eihän hän kuollut sinne vankilaan. Jumala näki kaiken. Ja lopulta Jumala salli, että Joosef pääsi vankilasta vapauteen. Ja hänestä tuli koko Egyptin pääministeri. Se, miten kaikki tapahtui, sinä voit lukea Raamatusta. Mutta Joosef on mainio esimerkki siitä, että Jumalan pelko todella kantaa pitkälle. Jumalan pelko on asia, joka tuo meidän elämään sellaista elämän viisautta, joka todella kantaa meitä eteenpäin elämässä aina perille saakka kirkkauteen. Tämän Jumalan luo meitä kutsutaan, ja tähän Jumalaan me saamme luottaa ja häntä kunnioittaa. Tahdothan sinäkin olla viisas. Elä, että sinun elämässäsi on tällainen viisaus, joka johti Joosefia tai noita egyptiläisiä vaimoja, jotka auttoivat synnytyksessä. Toivotan joka tapauksessa sinulle taivaan Isän siunausta.